Moi kaikki taas! Ja nyt mä jatkan tätä esittelyä. Ja siis tätä, mä ostin tämmösen mukin. No periaatteessa mä en tätä ostanut, mutta niinku sain. Mä ostin sen tän rannikentänä, mun äiti osti. Mut kuitenkin. Sitten siinä mukaan tuli reppu, 1 jatski ja tähän mukiin niin monta juomaa kuin halus, vaikka 1,000,000. No ei ole ehkä 1,000,000, mutta niinku pysyisitkö? Niin. Varmaan tiedätte mitä mä tarkoitan. Sitten tällainen. Mä en periaatteessa ostanut tätä, eikä tää edes ollut mulle, mutta niinku mun äiti voitti tän pingossa ja mun äiti ei tykkää karkista, se tykkää suklaasta, joten joo. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Brainlicker. Me kaikki 3 ostettiin myös tällaiset. Tai nyt siis kaikki lapset osti tällaiset. Joo. Siis tää näyttää ihan jotenkin töröltä. Mä en tajua miksi me saattu mennä pallo. Mut siis joo. Kiitos noista tuliaisista. Ja oli eilen tosi hauskaa. Ja moikka kaikki, pitäkää ihana loppuilta ja ootte parhaita. Moikka! Moi!